Moikka moi! Tos yksi päivä pelailtiin Friendin kanssa Pleikka nelosella ja siinä samalla sitten puhuttiin noista kauhupeleistä ja tuli sitten ostettua sitten tommonen Daylight-niminen kauhupeli Pleikka neloselle ja tehtiin sillä lailla, että kaverin kanssa laitettiin Pleikka nelosesta toi niinku ryhmä ja sieltä sitten niinku mikit päälle ja puhuttiin niinku noilla headseteillä. Ja aloitettiin se peli niinku, se aloitti kotona ja mä omassa kämpässä niin yhtä aikaa sen ja sitten sitä pelattiin niin samaan aikaan. Ja siis sanon vaan sen, että siis ihan törkeen hyvä pelikokemus, ensimmäinen kauhupeli. Ja mulla oli tää mun Turtle Beatsit headsetti ja kun tässä on siis niin kun törkeen hyvä ääni ja sen kuulee sen niin kun, että mistä päin ääni tulee, että se on semmonen 3D juttu. Niin pimeässä sitten keskellä yötä näillä rupee pelaamaan niinku kauhupeliä, niin olisin välillä aika kuumotukset. Niin sit mä tein semmosen koostevideon, et en ihan koko pätkää laita, mut siis anyway, niin toivottavasti nautitte. No niin, nyt lähtee. Good, you've arrived. Sarah, focus. We haven't much time at all. They've been busy. They certainly have. Use that machine in your hand to find your way. There's much to see, much to learn. Where am I? It's been some time now. This place has been waiting for your arrival. Gather up everything you can. The memories contained within these walls. Use the light to find the answers. It will tell you where to look. No niin, ovet avautu. Kohti joku lentää päin. Meni alhaalta. Mid Island Hospital. Käteen tulee jotain tatuointeja. Burn into your flesh. Don't let them see. Memory. Ui, mitä? Täällä on jotain laatikoita. Please, God, make it stop. Mitä? Mhm. What's that? No nää ovet on ihan sikakriipejä. Täällä on, tiedätkö mikä on hyvä taktiikka? Pitkä käytävä, niin rupeat vaan juokset täysin sinne. Oho, täällä on valoa. Mitä? Hyi! Ui saakeli! Ui, nyt tuli kylmät väreet. Tuolla oli joku ötökkä. Autio käytävää. Hyi helvetti. Ui saakeli! Huhhuh. Mä löysin vähän eteenpäin tietä. Mä löysin joku kaapin. Hyi, tuolla edessä on joku... Mikä toi on? Joku tommonen tähti ja sit siellä kuuluu tommoista... Tommoista suhinaa. Täysin vaan... Tuleeks sieltä jotain? Hyi helvettihan. Tämmönen... Mitä nää on? Matkalaukkuja. Näin läpi. Tää värinän toiminta on jokkaan hirveän hyvä, kun tää ohjain makaa puoliksi mun tässä mikä tää on tää sylissä. En veikkaa mikä helvetti tää on. Siis tää on joku tämmönen huone, mikä on täynnä. Täällä on puhelin, hyi hitto tää kuuluu tää ääni. Joo, tästä pitäis päästä varmaan läpi. Where's the key? Joo, niitä lappuja nyt on joka paikassa. Ei helvetti, täällä on värkkyviä valoja. Yök. Mistä toi ääni tuli? I see it. They revealed the sigil. Reclaim it and Tehän revealit the sigil. Onks se noita? Ei vittu. Hyi saatana.
Täällä on hirveet kuiskintaa. What's that? No, tää peli niinku jäätyy tähän, kun ei löydy sitä avainta. What the? Mitä? Mitä? Mä löysin lentävän nallen. Nyt tästä tulee joku tällainen muistelma. Hyi hitto. Yäk. Began with infection. A black veil of sickness. It began with infection. Sudden and swift. Mä löysin tämmösen... Tää nalle leijuu täällä ilmassa. Tää ei ollut täällä aikaisemmin. Mitä mä teen tälle nallelle? Tää nalle korvas mun glowstickin. Tää ihmettä. Hyi helvetti. Tää teleporttas johonkin. Hell. Can it be? I see you. Hyi. I see you. Mitä helvettiä? Mitä? Huhhuh. Mikä huone? Siis... Se on siellä... Toi nalle on... toi nalle on toi avain. Siis nallehuone on... Huhhuh. Hyi! Hyi, helvetti. Mä ainakin oon ihan... Mä en nähnyt sitä noitaa kyllä vielä kertaakaan. Hyi perkele, siellä juoksi joku. Oi. Onko tää ympyrä? Mitä? Täällä tuli jotain tulta ja joku nainen ja joku... Mä en voi liikkua! Suffering. Hyi, se kävelee vastaan mua! From those who would seek only solace. Oi. Täällä on kyllä What ails you, Sarah? Tää on ihan hirveetä kun tää tärisee tää ohjaan kanssa. Pure, never simple. No niin. Tää oli aika outo. Joo. Amnesia olisi kyllä aika hyvä peli. Mitä? Hittoa. Does being out of the dark make you feel better? Well, it shouldn't. Onko toi se nappula? On. Nyt se on vielä avautu. Juostaan! Saving content. Hyi! Tippuvia esineitä! Ääniä! Niin. Short. Hyi! I know you're there. Hyi! Vasen vai... Suoraan? Vasen suoraan. Hyi, mä kuulen ääniä. Hyi hitto. Hyi! Tää mun puhelin niinku... Tää sekos. Tää näyttö niinku... Hyi perkele noita! Hui saatana. I know there's somebody here. Ui, noito! Ui, turhaa käytin tää soihdu. Mä löysin oven. There's gotta be a key. Hei, mistä löysit lisää fleiri? Hyi vittu kun täällä joku juoksee koko ajan. No tää suoraan niin tää on umpikuja. The sigil is here. Ui, se on se pahis. Hello? Tää vaan hello. Hyi vittu. Hui saatana, se noita on mun perässä. Hyi vittu, lähet menee. Ihanaa kun täällä on niin hyvä kunto täällä hepulla. Onks tää nainen? Noito! Perkele! Juokse! Kiva kun laittaa glowstickia, niin tää puhelin menee hetkeksi niinku pois päältä. Mä menen noitaan päin. Hyi vittu, kuolinkohan mä? En ihan vielä. Nyt mä kuolen. En kuollu vieläkään. Läpi vaan!
Tähän tulee tämmönen jännä, mä näen vaan pikkasen tästä. Missä se noita on? Siellä. Läpi vaan! Tuff. Missä oot? Voinko lyödä sinua? No niin, nyt mä kuolin.